Morjes ja tervetuloa jälleen Ilves-podcastin pariin. Mun nimi on Tomi Kuusisto ja seurana etätakkahuoneessa Santeri Kuusisto. Moro. Ja Markus Kosonen. Morjesta. Tuolla liigalla on nyt ollut toimitusvaikeuksia näiden otteluiden suhteen, niin otteluraportti jää väliin tästä jaksosta. Mutta sisältöä kyllä löytyy, koska Ilveksellä on ollut paljon tällaisia uutisia tässä näin, ja aloitetaan siitä negatiivisemmasta päästä. Eli Ondrej Romanin sopimus on purettu yhteisymmärryksessä. Mitäs kommentteja tähän teiltä? Kyllä toi meikäläisen pääsi yllättämään, vaikka sinänsä voisi ajatella, että ei ole yllätys, kun Romani ei ole kauheasti vakuuttanut ja näin, mutta kuitenkin sentteriosasto ei ihan hirveän laaja Ilveksellä ole, niin pääsi yllättämään, mutta kai tässä kyse on vähän myös säästötoimenpiteistä, että kun Romanille löytyi Tsekistä uusi halukas ottaja, niin päästettiin Kiljuen ilmeisesti irti. Joo, toi on kyllä sinänsä mielenkiintoinen, että Romani ei ole oikein tuntunut olevan niin kuin pala tämän vuoden Ilves-joukkuetta niin kuin sille, että se on vähän ulkopuolisen oloinen ollut, eikä ole tosiaan onnistunut muutenkaan niissä peleissä, mitä on pelannut, niin siinä mielessä se ei yllätys, että annetaan mennä muihin vesiin, mutta ehkä se just, että kun meillä on tässä lähtenyt kuitenkin Vainari lähti ja ruotsalainen lähti nyt, että meillä on vähän niin kuin tämä sentteriosasto on sillä niin kuin huvennut siitä, mitä se oli aluksi, niin pistää tietysti vähän pohtimaan, että ollaanko me miettimässä kenties siellä ensi vuoden puolella siihen Romanin tilalle jotain toista, joka pystyisi suoriutumaan ehkä paremmin. Joo, Koskelahan sanoi, oliko Aamulehden haastattelussa vai missä, että tähän hätään ei ole nyt ketään tulossa, että näillä mennään niin sanotusti, mutta se nyt on tietysti, näinhän se on pakko ollakin tässä kohtaa, kun ei ole mitään varmuutta siitä, että kuinka paljon näitä pelejä nyt pystytään esimerkiksi tammikuussakaan pelaamaan, niin ei tuohon oikein voi ketään hommata ennen kuin tiedetään, että kausi jatkuu kunnolla taas. Mutta oli mun mielestä hyvä pointti sulta tai hyvä tiivistys toi, että Romani ei oikein tuntunut olevan sisällä joukkueessa missään vaiheessa, että se näkyy siitä pelistä koko ajan se, että pikkasen menee ulkopuolella eikä pääse niin kuin sisälle. Toki kyllähän Romani jonkun verran niin kuin välillä maalipaikkoja sai, mutta se viimeistely nyt sitten olikin taas tosi kehenoa. Joo, vaikka vähän niin kuin yritettiin antaa niitä mahdollisuuksia ja kuitenkin Robert Leinon tilalle ikään kuin hänet palkattiin, niin eihän se nyt ole niin kuin lähelläkään sitä tasoa, että pistää niin sillä lailla, kun miettii, että nyt kun esimerkiksi Romani pelasi tekin maajoukkuepelejä, niin jos katsoo, että millaisia senttereitä siellä on niin kuin vaikka vastaavasti Suomen joukkueessa, niin ei ihan samalla tasolla niin kuin kynnetä tollain, että ihan hyvä, että saatiin tämmöinen ratkaisu tälle Romanin tilanteelle, että varmaan se tyydyttää molempia osapuolia. Kyllä joo. Ihan hyvä, että päästiin sitten tekemään palkkasäästöjä tässä vaiheessa, jos ei se olisi kumminkaan kentälle päässyt. Mutta positiivisella puolella sitten niin tehtiin ratkaisuita optioiden suhteen, eli Eetu Mäkiniemi ja Antti Saarala ja Robi Järventie. Optiot lunastettiin ensi kaudesta. Mites Markus näet, että olisitko tehnyt näitä ratkaisuja? No kyllä mä olisin unissani voinut tehdäkin tuollaiset ratkaisut, että saataisiin pidettyä vielä niin kuin noi jätkät. Että jokainen näistä jatkoista on iloinen uutinen ainakin mulle ja varmasti myöskin tuolle se Ilveksen organisaation rakentamisen periaatteelle, mitä harjoitetaan, että kaikin puolin niin kuin iloinen uutinen oli kuin Super Mario olisi saanut sen jättisienen. Joo, kyllä oli hieno uutinen. Kaikki kolme ehdottomasti olisin halunnut itsekin pitää, että Järventie on tuleva supertähti ja ei pelaa varmaankaan montaa kautta enää Ilveksessä, vaan on se tosiaan tämän kauden matselli, että veikkaisin, että NHL-sopimuskin on aika lähellä jo tulevaisuudessa, mutta tällaisilla sopimuksilla varmistetaan se, että niin kauan kun ne NHL:n kirkkaat valot ei kutsu, niin kauan on mahdollisuus meillä nauttia Järventiestä. Ja Saarella tietysti sama juttu, vaikka vähän jo vanhempi tuohon Järventiehen verrattuna onkin, niin nuori kaveri edelleen ja
tällä kaudella ottanut isoja kehitysaskeleita, varsinkin jos katsoo paljonko on tehnyt tasaviisikoin pisteitä tällä kaudella Ilveksessä, niin huikeeta jälkeä ja ihan varmasti isossa roolissa ensi kaudella. Joo, ja sitten toi on sikälikin hyvä, että Saarela sopii niin tuohon Ilveksen pelityyliin tosi hyvin, eli niin tavallaan sen jatkuvuuden kannalta niin tuon kaltaiset kiinnitykset on tosi tärkeitä, että se nyt näkee vaikka siitäkin tyyliin, että Saarela on se Ilveksen korsitilaston huonoimmasta päästä, eli niin korsitilasto Ilveksellä on päinvastoin, niin Saarela menee kovaa ja hieno juttu, että saatiin pidettyä. Saarela ja Järventie molemmat niin sopii ihan täydellisesti tuohon pelitapaan. Mun mielestä tässä... Tietysti, niin. Sano vaan. Niin, Mäkiniemestä ei sanottu mitään kumpikaan, mutta siis ihan tosi hieno juttu, että jatkaa, että tässä vaiheessa tietysti vaikea sanoa vielä, että onko ensi kaudella rahkeet ykkösmaalivahdiksi. Tämä kausi sen näyttää, koska nyt pääsee näytön paikkaa on tarjolla ja näin, mutta kyllähän tuo nyt on tässä kohtaa ainoa oikea ratkaisu kiinnittää Mäkiniemi ensi kaudellekin, että toisen maalivahdin paikka on vielä auki ja näin, mutta hyvä kiinnitys sekin. Allekirjoitan sen, mitä sanotte noista pelaajista, että Järventie on supertähti tai tuleva supertähti ja Saarelan kehitys on ollut huikeeta katsella, että enemmän vastuuta vaan. Ja sitten taas Mäkiniemi, niin ehdottomasti iso palanen ensi vuoden joukkueeseen, että toista maalivahtia vielä tarvitaan, mutta nyt meillä on ainakin yksi liigatason maalivahti jo. Mutta tästä luontevasti mun mielestä voisi siirtyä sitten tuohon ensi kauden kokoonpanoon, että siellä on nyt joitakin sopimuksia tosiaan tehty, mitään uusia vieraista joukkueesta ei ole julkistettu, mutta sitten on myös joitain optioita käyttämättä, että otettaisiko ne nyt alkuun tähän, että Jarkko Parikka, Aleksi Elorinne, Tuomas Salmela, Ville Meskanen on sellaisia optioita, mitä ei ole vielä käytetty. Mitäs Santeri, käyttäisitkö näitä optioita? No on siellä monta nimeä. Oikeastaan siis niin kuin kaikki voisi perustellusti noista käyttää. Ehkä Meskanen noista se isoin kysymysmerkki on, siinähän tietysti ratkaisevaa on se, että mikä se hintalappu sitten on, että Meskanenhan saa paljon liikaakin rapaa niskaansa foorumeilla siihen nähden, miten paljon paukuttaa maaleja ylivoimalla, mutta muuten tietysti niin kuin justiinsa on ihan perusteltua myös kritisoida sitä hänen 5-5 vastaan pelaamista, niin riippuu hinnasta ja sitten toisaalta kun katsoo tätä, että mitä sopimuksia Ilveksellä nyt on, niin siellä on laitureita kuitenkin jo kärkiketjuihin Suomi, Joona Ikonen, Järventie ja Päkkilä, jotka on niin kuin ainakin kärkiketjujen laitureita, niin kyllä sillä Meskaselle vielä tilaa on, mutta se on ehkä se näistä, mitä mä kaikkein niin kuin vähiten tärkeänä pidän näistä optioista, että ihan ensimmäisenä tuosta Parikka pitäisi saada pidettyä meidän tärkeimpiä voimavaroja tuossa ykkösparissa ja Elorinne ja Salmela on kuitenkin hyvin kanssa paikkansa pitänyt, niin käyttäisin nekin optiot, jos vaan mahdollista. Mä oon aika lailla samaa mieltä kyllä, mitä sanoit, että mun mielestä myös niin Parikka on sitä yksittäisenä tärkein, mutta kaikki pakit pitäisin. Ja sama juttu vähän niin kuin, että Meskasen kanssa on se, että musta tuntuu, että tässä tulevaisuudessakin niin Ilveksessä tulee tätä hyökkäysosastoa olemaan kohtuullisen hyvin tarjolla, niin siinä mielessä niin tuollaiset tähän systeemiin toimivat pakit, joita on, niin olisi hyvä saada pidettyä kyllä, että samoilla linjoilla on Santerin kanssa. Joo, mä oon samaa mieltä sillä tavalla, että jos noi optiot käytettäisiin noista kaikista puolustajista, niin sitten meidän pakit olisi Parikka, Peltola, Hatakka, Elorinne, Aho, Airola ja Salmela. Niin se olisi käytännössä siinä, että en tietysti Karri Ahosta tiedä yhtään mitään, mutta jos ajatellaan, että siellä on sitten nuorta verta tulossa Airolan muodossa ja sitten
tämä tasaisuus siinä, että meillä pysyy kokoonpano aika lailla samana vuodesta toiseen, mutta sitten vaan nämä nuoret kehittyy ja osa lähtee pois ja sitten tulee uusia nuoria tilalle, niin olisi aika huipputason puolustus siinä. Salmella nyt on tietysti, Salmelan kohdalla mä luulen, että kysymys on siitäkin, että se voisi helposti olla jossain sportissa niin ykkös-kakkosparissa verrattuna meillä tulee olemaan ehkä seiskapakkina taas, niin miten sitten itse haluaa. Joo, toi Kari Ahon mainitsit tuossa, niin sillähän on mennyt tuossa KV mukana pelejä, 15 peliä pelannut siellä, mutta en ole nähnyt yhtään, että ei nyt voisi ehkä olla sellaisia viitteitä, että hän pelaisi liigassa kuitenkaan ensi kaudella. Silloin niin kuin sen enempää kuin tähänkään mennessä, että eli ei pelejä. Niin uskon, sitten niin. Määrällisesti tietysti kanssa, niin kyllä mun mielestä 8 pakkia, 7 liigatason pakkia pitää olla, ja jos Ahosta nyt ei vielä tiedä, että onko, niin kyllä tuohon yksi nimi varmaan lisää täytyisi tulla, mutta se on tietysti sitten taloustilanne määrittää aika paljon sen, että minkä tason kaveria sinne haetaan, että haetaanko 7-pakkia vai ykkösparin pakkia, että sikäli hyvä tilanne kyllä, jos nuo optiot vaan pystytään käyttämään. Hyökkäjissä on tietysti se iso kysymys on toi keskushyökkäjän paikka. Että meillähän on siellä nytten Joni Ikonen, Antti Saarela ja Panu Mieho, että siis Joni Ikosesta kukaan ei voi sanoa yhtään mitään. Veikkaan, että jos hän pysyy kunnossa, niin alkaa olemaan semmoinen, näkisin, että huippusentteri vasta sitten seuraavalla kaudella. Että nuori kaveri kuitenkin jollain kauheasti ole pelejä alla, mutta kuka tietää. Mutta kyllä tuohon niin 1-2 kaveria täytyisi saada. Tuossa tuli mieleen, että onkohan olemassa joku sellainen vähän niin kuin sääntö, että mitään niin kuin uusia sopimuksia ei tässä niin kuin koronatauon aikana saa julkistaa, tai muuta kuin tämmöinen ymmärrys, että se ei varmaan ole aika kovin soveliasta tai näin, että jos ikään kuin jotain sopimuksia oltaisiin jo vähän niin kuin viritelty, niin niitä ei voi julkistaa nyt. Eihän niitä siis yleensäkään siis kesken kauden, jos on edelleen niin kuin nykyisen joukkueen kausi, jos on kesken, niin eihän niitä siirtymiä julkisteta. Että Leinokin aikanaan, kun tuli Ilvekseen, niin vahvat huhut kertoi jo marraskuussa silloin, että sopimus on Ilvekseen tehty, mutta eihän Ilves julkistanut sitä ennen kuin sitten toukokuussa, kun Leinon kausi HPK:ssa oli päättynyt. Että näinhän se tyypillisesti menee. Sitten mä en tiedä, jos tulee ulkomailta, niin onko se eri juttu. Mutta sitten on näitä pelaajia, millä ei ole sopimusta tällä hetkellä, on aika paljon. Niin, se on itse asiassa totta, joo. Ja en tiedä, onko liigajoukkueet jotain asiasta sopinut, että eivät tee soppareita vai onko kyse vain siitä, että kaikilla joukkueilla se kassatilanne on tällä hetkellä niin heikko, että ei uskalla ensi kaudelle soppareita tehdä muuta kuin jatkosopimuksia nykyisten kanssa. En tiedä. Viimeksi jo vitsailtiin siitä Ässien tilanteesta, että kun siellä on vain yksi kaveri sopimuksen alla. Niin no siis mun mielestä siihen liittyy myös semmoinen markkinoinnillinen asia, että siis tämä talous on ihan selvä juttu, että tuskin nyt tehdään mitään rahakkaita sopimuksia ensi kaudesta, että jos tämä kausi on välikausi, niin kyllä ensi kausi on taas Ilvekselle semmoinen jälleenrakennuskausi, että me saadaan se talous balanssiin tämän katastrofin jälkeen. Mutta se, että markkinoinnillisesti se on järkevämpää julkistaa niitä sopimuksia silloin, kun ei ole mitään muuta kerrottavaa. Niin, kyllä sekin vaikuttaa varmasti. Mutta huhuja on myös aika vähän nyt liikenteessä ainakaan Ilvekseen liittyen ensi kaudesta. On tuo jotain kuulunut, Laurikaisia ja sun muita, mutta mun mielestä jotenkin niinku semmoisia vahvoja huhuja on aika vähän. Mutta siihenkin voi vaikuttaa se, että kukaan niin kuin ylimääräinen ei pääse mihinkään käymään tapaamaan ihmisiä, että toimittajat tai ketkään. Mä luulen, että kaikki nämä välttää kontakteja tällä hetkellä. Niin, kyllä mun mielestä yksi aika vahva huhu kuitenkin on liikenteessä, millä voisi niinku perusteet monella tavalla. Niin. Siis se, että kun Ilveksessä on tämä sentteritilanne, niin tavallaan siihen kaivattaisiin jotain niin kuin korvaajaa, kun painari Romania ja ruotsalainen lähtenyt pois, niin sitten on tämä yksi vanha Ilveksen peluri, Matias Myttynen,
Niin sen mä voisin niinku nähdä jopa semmoisena, että saattaisikin tulla Ilvekseen. Sehän asuu Tampereella vielä kaiken lisäksi. No siis siinä on varmasti, siis uskon siihen, että se pelaisi Ilveksessä, jos nyt olisi otteluohjelma kiveen hakattu. Niin. Kyllä, mä oon ihan samaa mieltä, että Myttynen tai joku muu tuohon olisi jo julkistettu, jos voitaisiin olla varmoja siitä, että tammikuussa niin kuin runkosarja jatkuu ja näin poispäin, mutta saa nyt nähdä. Mutta palatakseni tuohon ensi kauden joukkueeseen ja siihen sentteriosastoon, siitähän tämä keskustelu tässä nyt niin kuin lähti, niin mä näkisin, että Saarelalle voi hyvin laskea niin kuin toisen kärkiketjun sentterin roolin, että olisi se sitten nimellisesti 1 tai 2, niin jompaan kumpaan slottiin häntä voidaan lähteä sovittamaan, mutta se toinen kärkisentteri sieltä uupuu, että toivottavasti osuu paremmin kuin Romanin hankinta, mutta tosiaan ne Leinon saappaat siellä olisi edelleen täyttämättä. Näin on. Joo, siis sanotaan se, että varmaan optimisti voi sanoa niin, että taidot varmaan, jos tällä kehityskäyrällä jatketaan, niin riittää ikään kuin huippusentterin pelipaikkaan, mutta vähän jarruttaisin kuitenkin, että jos ajatellaan, että on nimellisesti niin kuin ykkösketjun sentteri, niin sit sä pelaat aina vastustajan parhaita pelaajia vastaan, niin noin nuorelle kaverille siinä on muista vähän liian kova tilanne, että haluaisin, että siinä olisi joku vähän kokeneempi kaveri ainakin alkuun niin kuin näyttämässä, että miten se homma menee, mutta kuten sanottua, voi olla, että meillä ei kauheasti ole valinnanvaraa, että sitä voi joutua sitten ottaa jonkun arvan. Kyllä, ja tässäkin mä sitten myös tähän sentteritilanteeseen liittyen ensi kaudella, niin mä otan jälleen puheeksi tämän pelaajien määrän. Eli mun mielestä ei voi rakentaa joukkuetta niin, että meillä on tasan 4 sentteriä tai keskellä pelaamaan pystyvää pelaajaa. Ei tietenkään. Nyt meillä on tällä hetkellä 3, niin sinne pitää hommata vähintään 2 lisää, mieluummin 3 semmoista, jotka pystyy ainakin pelaamaan keskellä. Et Miehohan ei niin kuin nyt ole edes pelannut keskellä, kun on todettu, että on parempi laidassa, mutta tällä hetkellä sitä täytyy sovitella tuohon keskussyökkäjän rooliin ensi kaudelle, kun senttereitä on tällä hetkellä niin vähän sopimuksen alla. Yksi semmoinen, mikä kans tulee mieleen, jos ajattelee nyt sitten kun tulevaa joukkuetta ensi kaudella ja sitten ehkä siitä eteenkin päin, niin ajunnuissa on mun mielestä pari mielenkiintoista laiturin nimeä, mitkä saattaa kiinnostaa, tai silleen, että varmaan yksi ainakin on tämä Järventien Eemili, että mitä se on 15V jätkä, pistänyt siellä niin kuin Aassa kuitenkin sillä melkein pinnan peli, niin voi olla, että jossain kohtaa niin ihan mielenkiintoinen nimi sitten kun rupeaa olemaan aikuinen. Sitten toinen, mikä tuli mieleen, on toi Werneri Metsänen, joka on sillä ollut aika johtava tuolla U20-joukkueessa, että 19-vuotias kaveri kuitenkin pistänyt se melkein 2 pinnaa per peli tuossa Ilveksen porukassa, josta tietysti niin kuin on KV mukana se ketjullinen ollut jo niitä vähän niin kuin kärkipelaajia, niin ihan mielenkiintoista, että pääsisikö Metsänen jossain kohtaa niin kuin tähän mukaan, että pääsisi näyttämään, mahtuuko Ilvekseen. Joo. Miehi. Mutta toi on siistiä siis, että edelleen se meidän junnupolku tuottaa näitä uusia lupauksia vuosi vuodelta, että ei tarvi harmitella sitä, että kun lähtee NRiin kavereita, kun aina sieltä nousee uusia Ilveksellä tuolta junnuputkesta, niin onhan se nyt siisti tilanne. Kyllä, mutta sitä voi tietysti miettiäkin aina vähän sitä, että jos tuntuu siltä, että meillä tulee nyt tosi hyviä maalivahteja tai laitureita, niin sitten joku pelipaikka on semmoinen, mikä pitää yleensä täyttää sitten jostain hankinnoilla, ja ehkä se on tämä sentteriosasto Ilveksellä. Se on nyt sentteriosasto, ja tietysti maalivahti on nyt myös tärkeä osanen, mikä täytyy hommata ensi kauden joukkueeseen. Toinen maalivahti, mitä vähän tuossa sivuttiinkin jo Mäkiniemen jatkosopparin kohdalla. Ja se on taas näitä mielenkiintoisia kysymyksiä. En tiedä, kannattaako mennä siitä sen enempää jauhaa tällä kertaa, kuin aiemmin jo jauhettu, mutta tämä, että pitäisikö olla selkeä ykkösmaalivahdin rooli jollain vai tuleeko siihen toinen niin kuin saman tason tai suurin piirtein saman tason Veskan Mäkiniemeä kirittämään. Että
saa nähdä. Tärkeä palanen joka tapauksessa, koska mä en vielä pysty ihan laskemaan sen varaan, että Mäkiniemi ensi kaudella olisi liigatason ykkösvahti. Mä luulen, että siinä on siis jos me ajatellaan sillä että Mäkiniemellä lähdettäisiin, että se on meidän ykkösmaalivahti, ja sitten meillä olisi kakkosena joku Mestiksestä tyyliin tullut, niin pitäisin sitä pettymyksenä, mutta tässä tilanteessa minusta pitää myös henkisesti valmistautua, että se voisi olla se tilanne. Toinen vaihtoehto, että se huhuttu Laurikainen tulisi siihen, ja sitten meillä voisi oikeasti sanoa, että jos oikein hyvin käy, niin sitten meillä on ihan liigassa parhaita tandemeita. Erittäin hyvin sanottu. Mutta puhutaanko noista laitureista vielä vähäsen, eli meillä on Nalli, Päkkilä, Ikonen, tai no oikeastaan mä lähden toisessa järjestyksessä. Mä oon vähän sommitellut ketjuihin näitä, että meillä on Suomi, Ikonen, Päkkilä, Järventie, Nalli, Vartiainen, sitten on Mieho. Että vähän mun mielestä meillä on niin kuin, siis todella hyviä pelaajia on paljon, mutta kyllä tässä paljon vielä tarvitaankin. Useampikin sainaus tarvitaan vielä. Niin, pari kaveria tuohon ainakin. Se Meskanen voi olla yksi vaihtoehto, mutta voi olla, että siihen haetaan jotain vähän erityyppistä laituria sitten, koska tosiaan Meskanen ei tunnu ihan sopivan sitten taas tuohon Ilveksen pelitapaan noin niin kuin 5-5 vastaan ei tunnu, että saa kauheasti aikaiseksi, mutta toisaalta kivahan se on olla tuommoinen YV-pyssy, että ylivoima on kuitenkin aika tärkeässä osassa nykyjääkiekossa, niin jännä nähdä. Toi Meskanen just ehkä, mikä mua itse, niin siinä vähän pänni, että kun se kuitenkin niin kuin Ilveksestä eniten laukoo, jopa niin kuin ruotsalaista enemmän tyyliin, niin silti se osumaprosentti on niin kuin sillai, että se on niin kuin 10% pienempi kuin ruotsalaiselle. Että pitäisi niin kuin, vähän niin kuin nyt kun ruotsalainen lähtee poiskin, niin se pitäisi niin kuin ottaa semmoisia ratkaisusaappaita jalkaan, mutta mä en ihan varma, että onko Meskasella nyt ihan niin kuin sellaista johtajuutta siihen, että Mutta sanotaanko näin, että niin kuin se, että me tässä vaiheessa vuotta mietitään ensi kauden joukkuetta ja jos laituriosastolla meidän niin kuin isoimmat huolenaiheet on tämmöinen, että onko Meskanen riittävän tason kaveri meillä kakkos-kolmosketjuun tai nyt missä ketjussa nyt pelaakaan, mutta siis kuitenkin, niin kuin, että se, että jatkaako Meskanen meillä vai ei, niin on hyvin pieni niin kuin, sillä on hyvin pieni vaikutus tuohon ensi kauden joukkueeseen. Meillä on laituriosastolla tosi hyvä tilanne ensi kautta ajatellen, vaikka sinne nyt pari nimeä tarvitaankin. No siis oikeasti jos ajatellaan, että meillä olisi ykkösketjussa Suomi ja Ikonen laidoilla, jotka on pelannut jo ykkösketjussa yhdessä, ja sitten siihen saataisiin joku ykköskorin sentteri, ja sitten meillä on kakkosketjussa vaikka Päkkilä ja Järventie, niin kyllähän näillä nyt lähdetään mitä joukkuetta vastaan vaan, että sitten se, että kuka meillä on, onko meillä Meskanen vai joku muu kolmosen laidassa, tai varmaan Panu Mieho voi olla siinä. Mutta ja Vartiaisestahan nyt ei voi sanoa taas yhtään mitään oikeastaan, kun ei se ole päässyt vielä näyttämään kynsiään Ilveksessä. Niin. Mutta tästä mun mielestä sitten taas luontevasti, kun Meskasen ylivoimapyssyä spekuloitiin tuossa, niin jos nyt spekuloidaan vähän tällä kokoonpanolla, mikä meillä on seuraavaan otteluun, joka on tuossa 27. päivä sunnuntaina, pitäisi olla KK:ta vastaan ilman yleisöä, vieraspeli. Ja ensimmäinen kysymys teille, onko Joona Koppanen siinä meidän ykkössentteri? No saattaa olla, mutta jos Saarela on ehjänä, niin ehkä se Saarela kuitenkin siihen ennemmin laitetaan kokeileen, että miten pärjää liigan parhaita senttereitä vastaan. Joo, kyllä mäkin odottaisin, että Saarelle annettaisiin nyt, kun sitä tilaa kerran on, niin se voisi olla hyvä ratkaisu siihen, mutta jotenkin mä pitäisin sitä esteettisesti kauhean nättinä, että jos meillä olisi Macelli, Saarella, Järventie olisi toi, mutta Järventiehän on kisoissa muuten vielä. Eihän niin se voi olla. Siinä pelissä kisoissa, joo. Ei. Et sehän on sitten varmaan Antonen kakkosen laidassa Matsellin paina, että onko siinä keskellä nyt sitten Saarella vai Koppanen, niin saapi nähdä.
Joo, mutta sehän tässä tietysti on niin kuin ajankohtaista kaikilla joukkueilla, että noi ketjutukset vähän muuttuu tässä, kun porukka on liikkunut sinne sun tänne kisoihin ja NHL-leirille ja muuta, niin tässä nyt katsotaan sitten vähän niin kuin kortteja uusiksi. Kyllä. On kyllä haaste saada toi täysi kokoonpano tuohon. Toivottavasti nyt Joo. Ei tule huonoja uutisia loukkaantumisten suhteen, että varsinkin nyt kun Romanin sopimus irtisanottiin, niin siellä joku semmoinen taas näitä legendaarisia voi pelata laidassa tai keskellä pelaajia, niin Lepaus varmaan joutuu uhrautumaan. Lepaus saattaa uhrautua. Mieho on toinen, joka saattaa uhrautua. Ja niin. Mutta mielenkiintoisinta kyllä on se, että Joni Ikosen pitäisi olla kehissä, koska hän on ollut jo harjoituksissa, niin kyllä on siistiä nähdä, että millaisessa kunnossa nuori kaveri on. Isot odotukset ei tietysti ole, että kirjoittaisin sen tuonne alaketjuihin sentteriksi, että haetaan sitä pelituntumaa ensin, mutta kyllä. Kiva, että pääsee pelaamaan. Juuri näin. Toivotaan, että tosiaan pääsee jo kehiin. Ja näinhän se oli ilmoitettukin, että joulukuussa olisi paluu, niin jos ei ole takapakkia tullut ja tosiaan on jo harjoituksissa päässyt pelaamaan, niin luultavimmin olisi paikkaa sitten tuossa seuraavassa pelissä päästä kokeilemaan. Semmoista haluan myös maalailla, jos ei piruja, niin enkeleitä seinälle, että otetaan tästä uusi sanonta, ei oteta. Niin meillä on ylivoiman pyörittäjiä kuitenkin. Meillä on Lepaus ja sitten meillä on se Meskanen siellä. Ja sitten meillä on Antone, joka on hirveä maalintekijä. Niin tässä mun mielestä tulee tämä, niin kuin päiviteltiin tuossa vähän aika sitten, että kuinka paljon meillä on hyviä laukojia, niin potentiaalia maalintekoon on joukkueessa. On. Siis sillä niin kuin vaikka Järventie on siellä kisoissakin, niin tuohonkin peliin saadaan ylivoimalle luultavasti sellaisia kavereita kuin Matselli, Suomi, Meskanen, Antone, Saarela, Päkkilä, Lepaus, Koppanen. Siinä on niin kuin jo valinnanvaraa, että kyllähän niin kuin, reserviä löytyy siinä osastolla, mutta on tietysti aika kovat niin kuin saappaakin, mihin siirtyä. Et se on mun mielestä yksi asia, mistä on aika vähän tässä niin kuin puhuttu, kun on spekuleerattu jo aikaisemmin sille, että kun Ilveksen lainapelaajat lähtee, niin mihin kaikkeen se vaikuttaa ja kuinka suuri pudotus tulee rosterin tasossa, niin yksi iso juttu on toi ylivoima ja siinä nimenomaan Arttu Ruotsalaisen lähtö, että Ilveksen ylivoima on tällä hetkellä liigan parasta yli 28%, joka on ihan täysin käsittämätön ja kestämätön prosentti, ja se voi koko kautta noin hyvä olla, vaikka olisi NHL-lainat ollutkin koko kauden mukana, mutta se on nyt mielenkiintoista nähdä, että miten nämä naftaliinista kaivetut lepaukset, niin kuinka hyvin se lähtee se lätty sieltä sitten ylivoimalla, että joo, ja siis siinä on tuo ruotsalainen ja hänen legendaariset laukausreenit kesällä, niin on tuonut sellaisen elementin, että ei meillä mitään kuvioita ole. Ei meillä tarvitse mitään kuvioita olla. Kunhan se kiekko saadaan tuohon ruotsalaiselle, se pistää sinne yläputken alle. Niin se, että Meskasenkaan ei tarvitse mitään muuta kuin vetää se yksi pakki sieltä sivuun, niin se on se rooli. Että eihän tällaista yleensä ole, tällaista tilannetta. Että. Ei, että nyt täytyy tehdä enemmän töitä todennäköisesti sen ylivoimamaalin eteen kuin aikaisemmin. Että. Se tarkoittaa sitä, että meidän oman pään puolustuspeli pitää olla tiiviimpää. Että me ei lähdetä sellaisen 7-5 ilotteluun enää, että nyt täytyy olla vähän tiukempi tämä pelikulju. Niin, mutta toisaalta Ilveksen pelitapa tällä kaudella on ollut sellainen, että ei pelätä niitä ylivoimahyökkäyksiä omaan päähän, että kunhan niitä saadaan myös vastustajan päähän, että saa nyt nähdä sitten, kuinka paljon tuosta pystytään tiivistämään niin sanotusti puolustuspäätä. Joo, en mä tarkoita, että lähdetään pelkäämään, mutta siis se, että kun niin kuin meidän edellisissä otteluraporteissa puhuttiin se, että vastustaja pääsi liian helposti maalin eteen ja kyse ei ollut vastahyökkäyksistä, vaan ihan niin kuin alivoimatilanteesta ja muistakin, että pitää järkevästi puolustaa. Tämähän on näitä siis kyllä, että jotenkin, en mä tiedä, jotenkin tämmöinen elokuvamainen klassinen tilanne, että kun sieltä nyt lähtee niin kuin, noita kärkipelaajia ehkä normaali
oloissa, että se tarkoittaa sitä, että sieltä olisi useampi kärkipelaaja vaikka loukkaantunut samaan aikaan tai myyty johonkin tai mitä nyt ikinä. Niin nämä on niitä niin kuin tiukkoja paikkoja, että käykö siinä niin, että pelaajat löytää siitä voimaa siitä, että kun nyt on uusi paikka taas näyttää, saa enemmän vastuuta ja osoitetaan, että me ollaan joukkue eikä yhtä miestä kaivata, vai käykö siinä sitten niin, että ne saappaat onkin liian isot täyttää, niin tosi mielenkiintoista nähdä uhka ja mahdollisuus. Joulu on kohta täällä, ihan vaan tuossa noin niin kuin 4 yötä jouluun on. Laskin aivan itse. Ja Eilen. Nyt onkin sitten joululahjatoiveiden aika. Minkälaisia toiveita te kirjoitatte pukille? Markus voi aloittaa. Mä kirjoitan pukille näiden Ilves-pelaajien puolesta siis. Itsellä jo lahjat löytyy, niin mä voisin tuolle Meskasen Villelle toivoa Nintendo Duck Huntia ja sitten joku Simo Häyhä käsikirja snipereille. Saisi vähän uutta iskua. Mulla oli, mä näin tuosta Simo Häyhästä täytyy heti sanoa, että yksi typerimpiä asioita, mitä olen ikinä nähnyt, niin joku on tehnyt se huippuammattitasoisen Lego-animaation Simo Häyhästä. Se on ylimääräistä aikaa voi harrastaa kaikkea tämmöistä. Siis se voisi linkata ehkä Meskaselle. Joo, sitten muuten tähän samaan väliin, niin voisi toivoa tuolle Mironallille jotain munasuojasponsoria, niin se voisi tuoda joulurauhan sinne osastolle. Ja sitten vielä siis Jokke Myrrälle mä toivon lisää arvoja joululahjaksi. Millä mennään. Joo, sellainen pussillinen arvoja, niin niillä pärjätään kyllä hyvin loppukausi. Kyllä. Mites Santerin toivellistalla löytyy? No mä toivon Mäkiniemen Eetulle jotain sellaista keskittymisharjoituksia aiheesta kirjaa, joka auttaisi siihen, että säilyisi se fokus täydet sen 60 minuuttia, ettei tulisi sitä yhtä tai kahta nukahdusta siellä pelin aikana. Että jos sellaisen saisi joulupukilta ja sisäistäisi ne opit, niin siinä olisi huippumaalivahti meille loppukaudeksi. Siitä vaan kaikki fanit keskittymiskirjakaupoille, niin kyllä sieltä Mäkiniemelle apu varmaan löytyy. Mitäs Tomi, sä toivoiko sä jotain joulua? No kyllähän mun täytyy lähteä tonne. Kyllä te tiedätte, kuka mun suosikkipelaaja on, mutta sillä on yksi ominaisuus, joka ei ole ihan ehkä vielä sitä hyvää NR-tasoa, niin Tuomas Salmelalle voisi joku antaa lahjakortti tuollaiselle laukaisuvalmentajalle, niin jos saisi semmoisen Arttu Ruotsalaisen kesäreenin, niin ensi kesänä, niin ei tulisi sitten, ei usein kuule sitä, että useammalta kanavalta, että kaikki tietää, kenellä on se huonoin laukaus. Niin. Joo, Tomi haluaa pitää suosikkipelaajansa Ilveksessä, että nyt sitten kehittyä. Kyllä. Niitä sitten uusia suosikkejakin tulee, mutta jotenkin mulla on vähän sellainen, niin kuin olette varmaan huomannut, että mä vähän lukkarin rakkaus kaikkiin noihin Ilveksen pelaajiin, että ei halua, että kukaan ei lähtee ikinä pois, mutta näinhän se vaan on, että logo on suurempi. Näin se on. Mutta näihin tunnelmiin, rauhallisiin joulun tunnelmiin vaipuu Ilves podcast ja parin viikon päästä sitten ensi vuoden puolella taas. Toivottavasti toimitusvaikeudet liigan puolella helpottaa ja saadaan jotain otteluraportin tynkääkin sitten. Mutta minun puolestani oikein mukavaa joulua ja seurana täällä etätakkahuoneessa oli Santeri Kuusisto sekä Markus Kosonen. Morjes.